Learning Miles haastaa yritykset ja osaajat jatkuvaan uudistumiseen, niin ajatusmallien kuin toimintatapojenkin muutokseen. Tarjoamme ainutlaatuisia ja hyväksi havaittuja konsepteja kulttuurimuutoksen nopeuttamiseksi sekä asiakastuntemuksen ja uusien johtamiskäytäntöjen kehittämiseen. Tulevaisuuspaja on 3 päivää kestävä luova prosessi. Idea perustuu ratkaisujen löytämiseen ajankohtaisiin strategisiin kysymyksiin, kokemisen, havaitsemisen ja yhdessä luomisen avulla. Tulevaisuuspajassa osallistujat auttavat toinen toistaan kehittymään sekä ryhmänä että yksilönä. Osallistujat lähtevät safarille todellisuuteen ja saavat kokea, miten asiakkaat ajattelevat, tuntevat ja toimivat. Voimavarana ovat kysymykset. Tulevaisuuspajan alussa johtoryhmä esittää haasteen kysymysten muodossa. Tämän jälkeen ryhmä saa tutkia ja kehittää mahdollisia ratkaisuja esimerkiksi havainnoimalla tai haastattelemalla. Näin osallistujat kohtaavat tilanteita ja henkilöitä, joilla on erilainen tapa ajatella ja toimia. Pajassa vallitsee nopea tahti, tekemiskeskeisyys ja luovuus. Opinmaili on henkilökohtainen oppimispolku, joka alkaa tulevaisuuspajan jälkeen. Osallistujat voivat valita niin monta oppimiskokemusta kuin heidän aikatauluunsa mahtuu. Opinmailiin voi kuulua esimerkiksi osaamistestejä, joiden avulla osallistujat oppivat lisää muutosprosesseista, johtajuudesta ja asiakastyöstä. Monet kokevat, että työkiireiden takia itsensä kehittämiselle ei jää aikaa. Kuitenkin samalla uskotaan, että työn tekeminen sinänsä kehittää ihmistä riittävästi. Pelkkä tekeminen ei kuitenkaan riitä, vaan tarvitaan aikaa myös reflektoinnille. Learning Milesin tiimi koostuu erilaisista ihmisistä. Olemme taustaltamme talous- ja yhteiskuntatieteilijöitä, sosiologeja sekä humanisteja.